Mikko Kaveen. Joulukuun ajan on treenattu ja kohta päästään joululomalle. Millä tavalla on Ilveksen treeneissä maalivahtivalmennus sujunut? No se on oikeastaan aika perinteisesti mennyt, että on pyritty tälleen aloittaa vähän fysiikkapohjalta ja totutellaan harjoitteluun ja tehdään ihan perushommia, mutta lähinnä justiin toi fysiikka sanelee sen, että mitä me tehdään nyt. Ilveksen treeneissä mukana Mika Hilander, Johannes Luukkanen ja sitten on uusi nuori maalivahtelu mukana. Kerro hänestä vähän. No joo, meillä on Tuomisen Juuso nyt ollut B-juniori maalivahti mukana ja pyritään tässä talven mittaan aina kierrättää noita nuoria, ne pääsee tutustumaan ympäristöön ja sitten näkevät oikeastaan, että millä tasolla sitten meidän ykkösveskarit niin sanotusti edustusjoukkueesta, niin millä tasolla he menee ja osaavat sitten verrata vähän itseäsi. Miten valmentaja näkee nuorten maalivahtien suoritumisen? No hyvin on mennyt kaikin puolin, että pojat on, nämä ei ole nyt ensimmäistä kertaa nämä nuoret, että me käytettiin jo viime vuonna yhtä lailla samaa kuvioa ja he, pojat koki, että se on niin kuin hyvä heille ja kyllä se näkyykin, että ne on innokkaita ja tekee aktiivisesti ja totta kai virheitä tulee matkalla, mutta niistä aina pyritään oppimaan, että se on ihan positiivista. Miten näet kokonaisuutena tämmöinen joulukuun pre-season alkukauden? No joo, se oikeastaan aina se startti on siinä mielessä tärkeää, että saadaan hyvin käyntiin, ettei siitä jää semmoinen laiska fiilis kaiken kaikkiaan. Että vähän semmoinen tuntu jokaiselle pelaajalle, että nyt on taas palattu töihin ja nollataan se edellinen kausi ja sitten aloitetaan siitä aina uusi. Että se on henkisestikin aika tärkeä.